No niin. Terve. Merja Ylönen, vanhempi konstaapeli ja vajaa 7 vuotta poliisina. Minä olen Jouko Kokkonen, vanhempi konstaapeli ja olen toiminut tässä hienossa ammatissa yli 35 vuotta. Käytiin tuossa rautatieasema tarkistamassa ja tavattiin sieltä semmonen tuttu kaveri. Joo. Sulla ei ollut kämppää, eihän ollut? Ei joo. Pitäisikö meille lähteä ihan... Ei. Mihinkä sä muualle menet? Sanoppa mihinkä muualle menet. Oh. Ihan oikeesti on nyt käyttänyt asiallisesti ihan. En. Aina on tullut, En aina on. todellakaan. Minä kerron nyt teitä kohtaan käyttäisi asennut. Nyt en. Mut tiedätkö minkä takia sä lähet meidän mukaan? Nyt on vähän liikaa. Sen takia, kun te olette perseitä. Saisit Pakko oli pyytää anteeksi haukkua. kyllä. Että... Mitenkäs sitä sanotaan, kun on tuolla lailla vähän annettu palaa? Ei kyllä on. Et pyydä Eikä anteeksi. tarviikaan, nämä on tuolta. Niin, me mennään. Kyllä näistä. Kunhan se selvinpäin tavataan uudestaan, niin mä veikkaan, että hän pyytää silloin anteeksi. Että meillä on aika hyvät suhteet niin kuin asiakkaassa. Me tunnetaan nimeltä ne ja ne tuntee meidät nimeltä ja homma pelaa sillä lailla. Me ollaan niin kuin voisi sanoa palveluammatissa. Se on meidän motto. 7:07 ja tehtävä ilma. Päivää. Hyvää iltaa. Me tultiin tänne sen takia, että tuli ilmoitus, että tuohon käytävään on tehty vahinkoa ja sinne on tyhjennetty jauhesammutin. Mutta teidän jalanjälki tuossa. Siihen vieri, tuohon vaikka tuohon noin, niin mä katson. Joo, se on teidän jalanjälki tuo. Mutta tekijän jalanjälkeä tässä ei näe. Tässä niin taksi, mikä soitettiin tähän paikalle, se kertoo varmasti tietoja enemmän. Se otti ne kaverit kyytiin. Joo. Niin se otti se taksikuski, otti ne kaverit kyytiin ja niillä oli tappelu tuossa pihalla sen jälkeen. Siinä on semmoinen niin sanotusti meidän tuttujen henkilöiden asunto lähistöllä, niin sieltä sitten tuli sopivasti syliin 2 henkilöä ja kyllä ne sieltä rupeaa tekijät sitten löytymään. Sä lupasit tehdä mulle ne voileivät. Niin silloin menette tekemään ne voileivät. Niin. No minäpäs teen. Eikö? Ainakin tämä työtahti on muuttunut. Että 30 vuotta taaksepäin niin se oli rauhallisia hetkiä, oli hiljaisia hetkiä. Sunnuntait oli sunnuntaita ja nyt se on niin kuin periaatteessa sama arkeen melkein niin kuin koko viikko, että keikkaa on samalla lailla. Että alkoholia myydään eri lailla kuin ennen vanhaa. Ja ei ole sillä niin kuin enää semmoisia, mitä kaipaa niitä sunnuntaitakin, mitä ennen vanhaa oli. Tämän näköinen ilta. Se saattaa vaihtua sitten, olla huomenna ihan toisen näköinen, on lauantai-ilta. Mutta tämä on suhteellisen rauhallinen kaupunki kuitenkin. Joo, kuitti meillä vapaa. Nyt se pani Lapin lauta, nyt lähti ajamaan. Kato, joo, lähti ajamaan. Ota tuo rekkari, otetaan äkkiä. Tää ajelee ilmeisesti kännissä. Nyt se lähtee kyllä kohta ajamaan. Sano vaan muille, että ilmeisesti yrittää karkuun lähteä. Onneksi Ja pysähty. pikkusen vähän outo tuo tyyli. Sammuta moottori, ole hyvä niin. Kato, kun sulla ei ole ajovaloja ollenkaan. Ajokorttia katsottais vähän ja... Ei mulla ole. Ei ole ollenkaan. Oppa kädet pois sieltä taskusta tuolla lailla. Suoritetaan sitten tuo. Onko se ihan tutun kaverin auto? On. Onko se ihan niinku luvallisesti käytössä tuo auto sulla? No ei kyllä. Joo. Tehdään nyt tämmönen puhalluskoe siihen ja... Saako tässä soittaa kellekään? Kellekäs sinä soittaisit? Äitille voisin soittaa. Kyllä me soitetaan äitille ihan... 2,27. Joo. 8,9. Onneksi se ei lähtenyt karkuun. No ei, vaikka vähän oli yritystä. Niin, eikö se... Ne. Ehkä ei meitä huomannut sitten. Tämä kuljettaja on itse tähän mopokorttiin sitten tehnyt itsestään täysi-ikäisen, eli syntymävuosi on 89, niin on sitten muuttanut sen 80. Pikkupakkanen rauhoitti savolaisten perjantai-iltaa selvästi.